Ja seuratkaa ratoja 3, 4 ja 5. Harmaa paita Kurkkinen, punapaita Heiskanen ja sitten Heiskasen ulkopuolella Lehta Myllynen. Ja Milo Heiskanen, Iisalen visa aloittaa todella näkevästi, punapaita johtaa. Sitten Aino Kurkkinen näin koskee harmaa paita sen sisällä. Ja Lehta Myllynen, Salonen rieto siellä Heiskasen ulkopuolella. Milo Heiskanen kuitenkin vie tämän juoksun 24, 9.